Ihan vaan eis. Juu. Sitten lähtee. Vittu tää on Sipsi 3. Sipsi vittu sunkaa. Counter-terrorists win. Amerikka huumalla. Don't speak Russian, we can fucking understand you. Let's go, everyone. Amerikka huumalla. Tumpi. Tuhan. Haluatko mitalli? Counter-terrorists win. Amerikka huut. Heittäkää mulle AVP-skini. Päivää. So let's go. Mitä vittua tämä on tää paskamappihan oikeesti? Vittu tää pelataan vaan nykyään paskamappeja. Joo, vittu kämppikää siellä saatana runkkaan. Terrorists win. Kodeks mä valitin Virtua AVPstä. Larilla. Joo, no se on kyllä ihan vitun ärsyttävä oikeesti välillä. Se huutaa kaikille haukkuu jälleen. Vittu on venäläinen. Ja vittu tää Venä lähtee permamutelehan just, tää itse nyt. Vittu hei homppeli. Mäkin olin puhunut siitä silloin ennen kuin se oli saanut admina, mä olin puhunut, että se... Siis oikeesti kun se haukkuu kaikki. Se haukkuu ja sit mä sanoin, että vittu sä oot admini, et sun pitäis vähän niinku ottaa pinnaa, jos joku rupee huutaa sulle niin, että heti huutaa vittu takas. Niin. Oli sanonut, että se saa varoituksen. Hei siitä, kun sä teet paljon tänne maksaa se slotti. Mikä slotti? Se, että niinku, sä laitat jo Ei enää sellaista voi minaa. ostaa. Ei tää Ai, niinku joo, se osta voi mitään. Se on sen takia admin-slotti, tai siis sen takia niitä admin-slotteja on, koska jos täällä on hackeri ja sit servo on täysin sama vittuttava tilanne. Juu. Kodeks mä kysyn Larilta, saaks mä sinisen nimen tälle servolle? Let's move out. Mitä helvet. Mä sain siistiä, mä sähköisin. Kun yleensä se vaan katsot, kun esimerkiksi admini lilana, niin se kertoo, että on superadmini, niin... Voi jumalauta, kun ei nyt osu yhtään vittu. Terrorists win. No ok, 3 suunnasta. Tää mulla. Kodeks mulla on 14 safarimessiä. Kyllä mä tiedän. Arvo mitä mä saan jouluun yhdeltä tyypiltä. 350 safarimessiä. Ai saat. Joo. 15 euroa. Miksi? Tää luo. Voi vittu. Ai maksaanko mukaan vaan paljon? Paljon maksaa Safari Mesh? Ei se oo joku... Se euro viiva... Eikö ei se Ei euro ole niinkään paljon. 0-euro siitä väliltä. Terrorists win. Kuka vittu oikeesti keräilee noita paskoja? Hyvin vittu. Minä, mulla on 400 näitä. Näyttää niin oksettavat tossa repussa. Push, push. Melunen. Vitun sieltä. Mä oon paskata. Vitun ryssä saa, osuin siihen. Counter-terrorists win. AVP Eeko. Ei Tosi jää. tyhjän paska. Parempi kuin tää toinen sit vittu. Niko ei muuten vissiin pysty pelaamaan AVP. Ei muuten Niko, lataas tuolta...
Workshopista AV päälle eikö 8? Vittu kun jää jumi saatana. En osunut. Terrorists win.